Onks se niin kiinnostavaa? Jätkä sä lopetat. Siellä on kenen persenne. Haista vittu! Sä oot vanha ja vitun lasku. Sovit viekässä heidus vittu mikä äijä. Et onks sulla mentosei? Mynttöneitä siis. Onko se Alkaa taas. vittu Mannervadelma mynttöneen? Okei. Mä vittu puskin ikkunaan vaan. Mikä? Double doors. Nois. CSK on niin mulkku. Se on vittu venti se toinen. Joku single door. Se vittu oli venti se kun vittu minuutti sitten vielä. Se vittu, mä varjoitan sen oven läpi, mikäs kuitenkin? Yhtään muuta, mutta... Nyt se vaan kävelee randomisti. Se vaan tuli jotain takaa, vittu. No niin, menen piiloon. Takaisin ruviksi. Käy hakemassa. Ei vittu, saa kuolen samaan tien. Minä tänne kuolen saatana. Katsotaanko. No. Saatana muuten kuollakin. Ei, sä kuole sekunti. Onks tämmönen pikku jekku vittu? Saatana. Mä en pelkä sua homo. Homo! Homo! Hehe! Vittu sä oot ihan negru! Homo! Tuu näkyville homo. Töissä mun mun TikTok-klippi otettiin, jolla joku random TikTokkiin tolleen noin, toi ihan hanurista toi persein. Miks sun... Mä voisin kyllä hirttää se ihan ihmisen kokonaan alas, vittu, semmosella kunnolla VETTU! Ei mä luota, kun otetaan mun pitu omaisuusta saatana. Pitu vammaiset nekrut saatana, ei ottaako tää klipeille vittu, lataa TikTokkiin senkin vittu. Ettekö te pelaa se? Alo ovi! Saatana. Vittu. Mulla on täällä homo. Tuu tänne. Tuu tänne negru. Täm. Opake. Joo, mä oon huomalla. Mä joudun vähän jääkärimaisteri. Vitun vammanen paska turpakiili. Mä oon joudun jääkärimaisteri, nyt vittu hiljaa. Jägermeister. Ole sinä vittu sen hiljaa, senkin vitun vammanen nekro oikeesti. Sun muna on niin vitun pieni, sisään kasvanut paskakasa. Siis jumalauta, sä oot aivan nistiaa. Oi vittu sä Jontsu syöt hitaammin kuin mun mummo.
No vittu se on semmonen vitu vuori vittu, mitä nää luulet saatana? ei Mun ole piti lämmittää ihan se paska vittu kun on niin kylmää vittu niin. Vittu oo sinä netsy vittu hiljaa vittu vammanen nekeri, vittu vammanen vittu jumalauta, no mun syö vittu. En vitus anna, syö nopeammin.